No niin, moi moi taas. Ja nyt on sitten toivo, toivottavasti viimeinen Q-Learning-video, että päästään eteenpäin tässä. Mutta, tota, mutta mä tein tähän nyt tuota, tähän meidän, tähän mun koodiin, minkä mä te oon tätä tehnyt, niin mä haen sen täältä jostain. Se on tuolla ja. Niin, jos se. se avaa sen tota, nyt niin kuin tuonne toiselle näytölle, elikkä mä hain sen tuohon. Eli mä tein tähän nyt niin kuin, ö, kaksi asiaa, elikkä mä tota, tein tänne nää PLT, että se piirtää tuolla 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 Matt nämä kuvat ja, ja tota, et, et sillä pystyy niinku katsoa se, että et miten se treenaus etenee. Ja, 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 tota, mulla oli täällä se, se tota, et miten se, eli tossa on se maksimi, eli se par, parhaan, parhaimman potin. Ää, arvot, sitten tuossa on se keskiarvo ja täällä on se huonoin. Ja, ja, tota, niin kuin tässä nähdään nyt, niin se alkaa tuosta miinus kahdesta saasta. Eli silloin, silloin kun, se saa tämä tää, tää tota, huonoin potti, saa sen miinus 200, niin se tarkoittaa, että, että siinä episodissa on vähintään yksi auto, joka ei ole päässyt sinne sitä mäkeä ylös. Elikkä tota, eli sitten kun ollaan tämä treenaus tehty, niin se nousee tonne 100, noin 170. Mulla on täällä itse joo, 172 kahteen tässä lopuvaiheessa. Lopu Eli tämä tarkoittaa sitä, että, että nyt niin kuin joka, jokainen sen episodin auto, mikä me liikkeelle, niin pääsee sinne ylös asti. Ja, ja tota, äh, sitten tää par, parhaimmat saa niin kuin 108 ja, ja tota, keskiarvo on siellä 137, 137 ja 136 siinä välimaastossa. Ja tota, sitten mä vielä haluan näyttää tästä, tästä tota, kuvaajasta, eli täällä ää, täällä niin tämä pesti, niin se laskee jossain vaiheessa. Eli tää tota, silloin kun me käytetään sitä, mm, että me arvotaan niitä arvoja, ää, niitä epsiloniarvoja, niin me tota, niin tää pääsee alle sadankin jossain vaiheessa. Mut sitten se tavallaan niinku tasaantuu tähän sataan, sataan kymmeneen. Niin yksi yks mahdollisuus olisi tietysti, että siinä vaiheessa kun me, me ollaan jo, jossain täällä, niin me aina välillä, välillä otetaan se epsilon mukaan siihen, että me, et me arvotaan, arvotaan sille vähän aikaa niin kuin niitä arvoja niin, että se saattaisi saattais kehittyä pikkusen tosta. Mä en tiedä miten paljon tämän, tämän pelin ennätyspisteet on, mutta katsoo jostain. Mutta mä uskoisin, että jossain paikkalla se en. Eh, niin miinus paikalla se ennätys on, että sitä ei sen sen paremmin. Jos joku on, jos joku on tätä hommaa harrastanut, niin, niin kommenttia voi heittää, että mikä, mikä on se ennätyspisteet, mutta mä en, nyt, mä en nyt, niin sanotusti enää jaksa, jaksa tätä ruveta kehittämään. Että, että tota, mä laitan varmaan tämän koodin tonne GitHubiin jossain vaiheessa, niin jos on kiinnostusta, niin sit voi, voi kokeilla mäkin autoa, että saa, saa sen mahdollisimman tekee semmoisen tekoäly, joka, joka ajaa sen sinne ylös asti mahdollisimman pienellä, että treenataan. Eli tämä, epokin vaikutus, tai siis epsilonin vaikutus vaikuttaa siihen, ja sitten tota, ja, ja näitä tota, niin Tätä treenimäärää voi muutalla. Eli mun piti sadalla tuhannella treenata, Mulla oli ajatuksena, että mä laitan 100 000 siihen, mutta mulla lipsahti yksi nolla liikaa ja se 3. miljoonalla. Ja eikö mä sitten vihtinyt, niin mä ajattelin, että voi sitä nyt tietysti puoli tuntia, reilu puoli tuntia niin kuin huonomminkin käyttää. Että, että tota, tällainen, tällainen, tuli. Ja jos... Katsotaan nyt jossain vaiheessa, jos vaikka vielä, vielä tähän innostuu innostuu kokeilemaan sitä justiin sitä Epsilonin muokkaamista siinä, että sille saataisiin niinku sitä nousemaan vielä, tota, saataisiin se auto nousemaan sinne paremmin vähemmällä siirroilla. Mutta, mutta tämä niinku, tää periaate toimii, mitä mä tässä ajattelin, ajoin takaa nyt. Ja tosiaan se, että mulla on niinku, kun mä mietin sitä, niin mulla oli justiin nimenomaan se oli tärkeetä, että tota, että, tää että huonoin, tää minimi, tää worst homma, niin se on vähintään, että se, että jokainen auto niistä episodi autoista pääsee tonne ylös asti, niin se oli niinku, se oli niinku tavoite, Et nyt se on niinku, se tekoäly on jo sen verran hyvä, että se ei missään vaiheessa jää siihen välillä. Joo, ja sitten toinen, mitä mä tähän tein, niin on toi seivaus, elikkä siis, et, elikkä tää, tässä, elikkä mä tota, mä mietin ensiksi, mä koitinkin tota, ää, ää tätä, pikla, pikle hommaa, elikkä piklausta, ää, tota, on se pikle. Mutta sitten mä, sitten mä tota huomasin jostain netistä, että tota, nampaillakin on seivi. Ja koska nämä on näin taulukoita suoraan, nämä, nä tota, niin tota, mä päätin käyttää tota Ja, ja tota, sekin <tosikilla> on toisella näytelmän nappaan sen täältä. Eli täällä on nyt, mä, mä tota, kymmenen episodin välein tallennanta, niin ja siellä on nyt melkein kika, kikan verran noita 900 megaa näitä kyyteipaleita. Eli täältä sitten ladataan ja, ja, sitten voidaan ottaa toi treenaustosta, <coughs> treenaustosta kokonaan pois, että, että, tota, että ei niinku, tavallaan se, sitä ei enää, enä, sitä ei enää haluta, että jos halutaan, että se on niinku lopullinen tai ollaan sitä mieltä, että se on lopullinen, niin silloin ei niin kuin enää enää jatketa sitä treenausta ollenkaan, että täältä otetaan nämä treenihommat pois, mistä, millä niinku päivitetään, päivitetään sitä kyytä, vaan sitä vaan, vaan me annetaan tossa, kun täällä on tää kun me, tota se q table esitellään tuossa. Ja me laitetaan se nyt randomilla aluksi. Niin tuohon me vaan laitetaan sitten se ladattu ladat, äh, tolta tiedostosta. Ja me laitetaan tuohon vaan, että, että tota, Qtable on, on np loadia sitten sen tiedoston nimi. Ja. sitten se hakee sen sieltä. En tiedä, pitäisikö tuotakin vielä näyttää, mutta tota, mä rupesin sen takia tekemään tätä videota, koska, koska nämä, nyt, nämä, nämä testitulokset on tavallaan mulla tässä. Jos mä rupeen, kun, kun mä ajattelin, että mä teen, niin kuin, sitten jos mä teen tämän, niin mä teen tota, toiseen moduuliin, jossa ei ole näitä training data tai näitä training koodia ollenkaan. Elikkä, tota, eli tota, eli, mä teen, teen niin tavallaan puhtaa moduuli, joka on tavallaan se pelkästään se, että se osaa ajaa sen auton sinne ylös. Eikö se ei treenaa enää ollenkaan. Mutta tota, mä en nyt, se on kuitenkin sen verran yksinkertainen, että niin jos ajatellaan, että otetaan noin kaikki treenikoodit pois tuosta, mitä tuossa on treenaukseen liittyvää, ja sitten laitetaan np.load ja sitten se tiedoston nimi, niin, niin että se on sen, se, se niin ei se, se, kun se ei vaari yhtään sen enempää, niin jos joku sen nyt halu, haluaa, tai haluaa nähdä, niin, tota, niin lähettää mulle sitten vaikka viestiä, niin katsotaan sitten, jos mä teen, teen sen, jos on, on suuri tarve, mutta tota, ja mä, mä, jossain vaiheessa laitan tosiaan tämän koodin, että jos haluaa kokeilla, niin voi, voi tota, koittaa, että mitenkä, se, mitenkä sen pystyy sinulla siihen, siihen lataamaan. Mutta eiköhän, eiköhän tämä ky learning ole, ole nyt niin kuin tältä osiltaan tässä, että, että jatketaan tähän kehittyneempään ky learningin muotoon, eli Deep, deep Q-learningin, eli se on niin q ja neuroverkkojen kanssa, eli me laitetaan neurove, neuroverkko ja se sitten oksentaa meille sieltä sen parhaamman ky arvon Eli siis jos nyt ajatellaan sitä, että jos me lähettäisiin jotain oikeasti niin kuin, monimutkaista ongelmaa ratkomaan tämmöisellä perinteisellä kyy niin tai niin tota, tämä tämä tota, teipolin koko, tämän niin se, se tota, niin kuin pamauttaa tämän muistin jo, että meidän piti tässäkin näin yksinkertaisessa ongelmassa niin tehdä, että tota, et muuttaa sitä dataa diskreetiksi, eikä, eikä pystytty niin kuin ottaa sieltä kaikkea. Et jos siellä on vähänkään monimutkaisempaa, niin, niin tämä Q-learning tota, ei pysty siihen. Et sitten meidän täytyy, täytyy ottaa joku semmoinen tosiaan neuroverkko, joka, tota, jonka ulostulona tulee se outputtina tulee se, että minkä actionin sä sieltä. No, mä näytän sen seuraavalla kerralla. Mä voin vaikka piirtää sen neuroverkon tota, ää, ää, niin vähän silloin alkuaikoina piirsin sen neuroverkon kuvan ja mä näytin sitä sitten useammassa videossa, niin mä tota, voin, voin, vaikka piirtää yksinkertaisen learning kuvan. Tai deep, key, deep key mutta tota, varmaan se esimerkki, mitä mä teen Deep Q-Learningissa, niin se voi olla tämä, tämä, että pysytään tässä auto, auto, -auto hommassa. Että tota, ja, ja tota, katsotaan, että mitä, jos, jos vaikka tekisin semmoisen yleispätevän, mahdollisimman yleispätevän Deep Learning agentin, joka pystyy ajamaan sitten tai pelaamaan useampiakin pelejä. Niin tota, semmoinen, joka niinku, koska tää nyt ei oikeastaan opi, opi oikeastaan mitään muuta. Tää on sen verran yksinkertainen. Eli tässä näkee, tämän, vielä sanon, sitten loppuu video. Elikkä, elikkä tota, tässä näkee tän, että nämä, nämä niin ajatukset, Niinku tää on ajatuksena ollut kauan aikaa, mutta tämä on ollut niinku. käyttökelvoton ennen tota, näiden neuro, ennen kuin saatiin niin paljon dataa ja, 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 niin tehokkaita koneita, että saatiin neuroverkot kunnolla pelittämään. Koska siis me ei, me ei voida tehdä mitään niin kuin, ihan siis niin kuin vakavasti otettavaa tekoälyä niin kuin näillä, näillä tota, pelkästään näillä kyyteipolioilla. Ne, ne vaatii niin paljon muistia, että siinä ei niin kuin, yksikään Yksikään kone ei sitä pysty tuottamaan, jos me annetaan sille reaaliaikaista dataa. Että se täytyy, täytyy hoitaa jollain muulla. Ja siihen tulee nämä neuroverkot. Ja, ja tota, niihin mennään seuraavaksi. No niin, joo, päästiin, päästiin tästä aiheesta nyt sitten näin, näin tota eteenpäin. Ja, ja laittakaa tota viestiä, ja painakaa likea ja tilatkaa kanava. Ja, ja tota, me jatkamme seuraavalla kerralla sitten tämän niin kuin tästä kehittyneemmästä muodosta. Ja mennään taas niihin neuroverkkoihin. Niitähän nyt vähän aikaa on ollutkaan. Niin lähdetään niitä, niistä juttelemaan taas vaihteeksi. Joo, jatketaan. Joo, moi.